Se petsipaketti tuli. Se tuossa mun takana. Mä olin ihan varma, että se ei tuu, mutta se tuli. Ja nyt me voitais avata se. Mutta mä en ota toista puolta, koska siinä näkyy kaikki nimet ja sitten sen let's go, mä avaan sen nyt. Se on täällä. Tässä se nyt on. Mä sain tän petsin. Tää näyttää vähän litistyneeltä nyt aluksi, mutta kyllä se tästä vielä. Niin tällainen. Oh god. Oh shit. Oh shit. Oikeesti. Oh shit. Oh shit. Oh my god! Tää on vähän lytistynyt tää pää tässä postissa, niin kuin varmaan huomattekin. Mut ei se haittaa, kyllä se tosta. Oh shit, oikeesti. Siis mä oon toivonut tätä petsiä niin kauan. Ja nyt siis on mulla. Oh shit, oikeesti. Aina uudet petsit, tiettäkö, näyttää oman silmään vähän erilaisilta kuin piti, mutta tää on täydellinen. Mä otan vielä näin päin. Nyt te näette sen kunnolla. Kato, kun kamerakin tarkentaa se ihan normaalin näköiseksi petsiksi. Ja mun mielestä nyt tää vähän erikoiselta, mutta oh shit, oikeesti. Siis mä toivoin tätä niin kauan. Se oli pakattu tällaiseen. Jee, nyt mä saan boksautella. Oh shit, oikeesti. Nyt mä voin aloittaa mun sarjan, kun tää tuli. Oh shit, oikeesti. Siis, what the hell, mä en voi oikeesti uskoa, että tuli. Siis, oh my dog, mä oon niin halunnut tän. Oh my dog, oh my dog. Ja mä olin ihan varma, että se ei tullut. Ihana postileima. Mä voin näyttää sen. Tommonen postileima. Kertokaa kommenteissa mielipiteitä, onks tää söpö siis oh shit. Kertokaa kommenteissa mielipiteitä, onks tää teidän mielestä söpö. Mun mielestä on ihan oh shitin ihana. Siis, mä en usko, että mulla on tää nyt. Siis, eikö se söpö? Södepetsi. Mut joo, eipä mulla ollut itse asiassa muuten, tätä mä en ikinä tullakaan, patsi ehkä joskus, okei. Mä en edes saa lakata hyvää petsiä. Oh shit, oikeesti mä oon niin kauan halunnut tätä. Tän pää on vähän lytistynyt postissa. Tai sit ei oo. Mun omat petsit näyttää aina oman silmään vähän erikoisilta. Oh shit, oikeesti tää on niin hyvä kuntoinen. Oh shit, oh shit, oh shit. Mut joo. Kertokaa kommenteissa mielipiteet, haluatteko te, että jos mä ostan lisää petsiä, että mä teen niistäkin videon. Koska kumminkin mä teen. Mut joo, tää on vielä aito ja tää maksaa vaan 25. Niinku postikulut maksaa euroja 20 senttiä. Ja muuten petsi niinku maksaa silleen. Mut oh shit oikeesti. Vähänkö söpö. Mut mä menen nyt leikkimään, joten eipä mulla ollut muuta. Moikka! Oikeesti. Tästä tulee muuten mun uusi juontaja. Aido.